Tervetuloa uuden videon pariin ja mulla tosiaan nyt on osi tuossa maalattavana tai maala sinne äsken. No tuossa. Ne odottelee siinä sitten kuivumista ja äsken mä Äsken mä irrottelin tuosta kardaanin ja sitten käsijarruvaijerit. Siinä on kardaani irrotettuna, siinä on käsijarruvaijerit. Nää tullaan putsaamaan ja sitten maalaamaan kans väriin. Tämmönen lämpöpelti tuli otettu pois, koska sen lämpöpelin takana pitää kans maalata tuolta alustan puolelta. Tää putsataan ja maalataan kans ja popniitellä sitten kiinni. Katsotaan miltä täällä näyttää. Elikkäs. Tuo takapäähän on nyt aika lailla niinku tehty. Ja seuraavaksi tullaan sitten tänne itse kardaanin tunneliin. Ja tätä lähdetään fiksaamaan tänne asti. Painelaatikko sitten tuossa. Mä en oo täysin varma nyt, että otaks mä sitä laatikkoa tässä irti tän talven aikana. Vai onks mulla sitten ajatus sitä seuraavalla talvena sitten ottaa koko tekniikka alas ja käydä sitä sitten tarkemmin läpi. Mutta katsotaan sitä. Mutta ainakin ajatus, että tuolta putsais tuohon asti, minkä pystyy, ja sitten maalais. Sitten myöhemmin laittais sitten pukkien päälle ilman tätä nosturia, niin maalais sitten tuolta helmat tuolta takaa ja sitten toiselta puolelta. Niin saadaan sitten koko alusta jossain vaiheessa maaliin. Konehuoneen puolta olisi kans ajatus sitten siistiä ja fiksailla ja maalailla. Sitten varmaankin ensi talvena, kun tekniikan ottaa irti. Mut seuraava vaihe olisi tänne sitten putsausta ja maaliin aika lailla päälle. Tuo osuus näyttää jo aika hyvältä. Joo, nyt on taas päivä vaihtunut ja työpäivä on alkanut. Ja mä laitoin tuohon Broidin markkiin, mikä viime videolla tuli. Laitoisin väliaikaisesti ne mun edellisen markin talvipanteet, ne siniset, muistatte ne aivan kauheet. Niin ne on nyt niinku väliaikaisesti siinä alla, että saan se katsastettua ja auton tuosta liikkeelle. Broidi tilasi sitten uudet renkaat ja ne tulee sitten orkkisvanteelle. Mut tän näköinen se on tällä hetkellä ja mä käyn hakee siihen leiman. Tai no katsotaan, että saadaanko siihen leima. Valomuutoksen mä siihen tein viikonloppuna. Eli kehän autokatsastukselle ylästöön mä lähden nyt. Lähden kokeilemaan ja katsotaan sit mitä siltä osaa. Hommasin Broidille joululahjaksi tämmösen samanmerkkisen vaihdekepin nupi, mikä mulla on Chaserissa, elikkä We Are Likewisein nuppi, ja siihen istuu tosi nätisti. On kyllä hyvän näköinen. Nyt saavun tosiaan tänne kehän autokatsastuksen pihaa pikkuhiljaa ja täällä mä oon kaikki omat autot viime aikoina niinku käyttänyt hoidettavana ja palvelu toimii ja sitten näiden harrasteautojen päälle ymmärretään tosi hyvin, tietään tasan tarkkaan, että mitä muutoksia pitää olla ja mitä muutoksia on tullut niinku Trafin toimesta. Ja noin, käydään sisällä heittää lippulaput. On se kyllä koriltaan tyylikäs. Siitä nyt näkee vähän japanilaisia autoa alustaa, että on kyllä kautta olta aika lailla ruosteita nyt. Näissä pitää keventää etu- ja takapäät, kun on monivarsin tuennat autossa ja saadaan sitten kaikki välykset esille. Autosuhteen ei ollut tosiaan mitään moitittavaa, kaikki oli kondiksessa ja sitten aika lailla käyttöönottoilmoitus, että saan siirtoloput siihen ja sen jälkeen veroilmoitus ja katsastus on nyt tehty, niin se lähtee sitten heti juoksemaan. Ja tosiaan Vantaan toimipiste kehän autokatsastus, minä suosittelen isosti.
Joo, kävin hakee Broidin juna-asemalta ja käytiin hakee siirtolaput ja Broidille autoajoon. Ja sit tosiaan kun sille renkaat tulee, niin hoidan ne vielä siihen orkkisvanteelle ja ne saa sitten auton alle. Mut se on nyt siltä osin mennyt eteenpäin ja tervetuloa JD:n maailmaan hänelle vaan. Ja mä sain äsken tiedon, että Previs on maalaamapuolelle pikkuhiljaa valmis. Ja mä käyn nyt katsomassa sitä. Mä en tänään sitä ota mukaan. Mä tänään selvittelen hinauskyydin sillä, että kuka pääsis huomenna sitten tulee hakea sitä. Tai perjantaina. Mutta mennään katsomaan, että miltä toi auto näyttää. Ja on kyllä hyvä fiilis tässä vaiheessa. Ja katsotaan minkälainen fiilis paikan päällä, kun näkee sen livenä. Ei oikeastaan muuta kuin 4 kilometriä ajoa ja tsekataan. Sama liike, joka maalasi Chaserin takakyljä silloin. Espoon autokoriservice. Iso kiitos, että on pystynyt ottaa tämmöisen projektin siihen keskelle kaikkea, mitä niilläkin on. Ja on nähnyt vaivaa ja on tehnyt niinku duunia sen eteen, on saanut siitä hyvän. Mutta käydään kurkkaan. No niin, käydään nyt vilkaseen. Eli täällä Juvan Malmilla Espoon autokoriservice Oy. Ai. Ei malta. Vedetään ihan tähän mulkusti oveen eteen ja käydään vilkaseen. Uskaltaako tänne tulla? Siellä äijä hinkkaa vielä. No niin, nyt mä oon hetken aikaa tässä katsellut ja viimeiset korin osat meni paikolleen, helmalevikkeet ja puskuri laitettiin ja katsotaan nyt sitä itse kokonaisuutta. On se vaan niin helkkari hyvän näköinen. Joo, eli siitä näette nyt vähän sitä väriä. Vähän tää kauempaa kattoa, niin se on semmonen tumman vihreä metalliväri tosiaan kyseessä. Mulla on ollut aikoinaan vastaavan värinen Toyota BB ja siitä mulla tuli idea, että mä haluan sen kyseisen värin sitten tähän autoon. Eli Toyotan värikartasta on toi kyseinen väri. On se mun mielestä vaan oikeesti tosi hyvän näköinen ja sopii tähän. Ja äijä on tehnyt kyllä hyvää duunia, saanut tän oikeesti leivottua hyvän näköiseksi. Iso kiitos siitä. Katsotaan huomenna tai ylihuomenna kuljetus tälle ja sitten tässä ajan kanssa parsiin muita osia sitten kiinni. Eli kaikki tiivisteet, takalamput, etuajovalot ja kaikki mitä tuolta purettu, niin niitä lähtee sinne laittaa paikalleen. Ihan käsittämätön fiilis. Mulla ei ole ikinä ollut mitään näin isoa projektia. Ja nyt kun tuossa on niin paljon työtunteja takana ja toki maalausta en itse tehnyt, pohjien itse hoitanut loppuun asti, koska ei ole niin siihen sitä ammattitaitoa. Mutta kun sä tiedät, että sä oot tehnyt duunia, nähnyt vaivaa, aikaa on mennyt tosi paljon ja nyt se auto on niin tossa pisteessä, niin voitopuolella ollaan ja ihan tajuttoman hyvä fiilis on. Te ette voi kuvitellakaan oikeasti, miten hyvältä toi tuntuu ja miten hyvältä se väri näytti tossa niinku livenä. Siis tohon koppaan siis jumalauta, että se sopi hyvin. Siis olisin niinku vähän epäröinyt, että onko se nyt ehkä se täysin oikea siihen, mut mun mielestä siinä on taas sitä vähän massasta poikkeavaa, ei tommos niinku vastaavanlaista oo tässä ollu mun mielestä tässä autoskenessä ja mä oon tyytyväinen. Erittäin iso suositus Espoon autokoriservice Oy, jos teillä on niinku vakuutuskeissejä tai jotain vastaavaa, niin tulkaa ihmeessä, jätkät hoitaa homma kondikseen. Siis mulla ei enää sanoa tähän. Siis ihan perkeleen hyvän näköistä. Oikeesti. Ai vitsi. Nyt mä voin niinku sanoa, että mulla on niinku semmonen auto, että mä kehtaan viedä sen näyttelyihin. Eli Chaserin osalta mulla ei oo semmoista fiilistä, koska mä tiedän, että ulkoisesti siinä on niin paljon semmoista kosmeettista jälkeä ja tämmöistä, niin mä en välttämättä sitä ehkä autonäyttelyihin edes havittele tällä hetkellä, ellei mä saa sen niinku ulkoisesti täysin kondikseen. Ton auto kohdalla, Breviksen osalta tulee semmoinen fiilis, että ei vitsi, että mä näen tän niinku autonäyttelyissä ja ihan helvetin siisti fiilis. Siis ei mitään. Mä rupeen ihmettelemään sille kuljetusta ja katsotaan, jos se saatais huomenna tai ylihuomenna.
näinkin pikaisella aikataululla, niin sais sen niinku kotiin. Mut tsekataan sitä sitten. No niin, nyt olisi niinku päivä vaihtunut taas vaihteeksi ja nyt on perjantai päivä. Ja mä sain nyt kuljetuksen järjestettyä näinkin nopealla aikataululla, eli eri hinaus tulee hakemaan Breviksen, kuljettaa tonne Mäntsälää mulle kotiin ja sen jälkeen mä tuun takas tänne työpaikalle, mut mennään nyt tonne Espoon autokoriservisen pihaan ja haetaan Brevis sieltä kyytiin ja viedään se kotiin. Saavun taas tänne pihaan ja eipä oikeastaan muuta. Otetaan kohta, kun tulee kuljetus ja otetaan auto pihalle. No niin, siitähän eri hinaus saapunut paikalle ja me otetaan tosta Brevis pihalle kyytiin ja sitten kohti Mäntsälää. Jos olette hinausta vaille, niin tuosta numerosta löydätte kaverin hoitaa. Siinä nyt näkee tätä väriä luonnon valossa ja on se hyvän näköinen. Seuraavaksi siitä laveti kyytiin. Nyt on auto tuossa kyydissä ja päipään omalla autolla perään ja mennään ottaa autotalli puolelle. Vihdoin tää päivä on koittanut. Breviksessä on maali päällä ja tuli itse nyt kotosalla lumityötä tekemättä, ei ole vielä ehtinyt. Niitä pitäisi sitten tänään tehdä mahdollisesti tai huomenna lauantai. Tähän olisi nyt ajatus Brevis laittaa ja siitä pääsee sitten pikkuhiljaa kasaamaan. Sieltä saapuu auto pihalle ja näyttää oikein hyvältä. Äijiltä sai muistoksi vielä tämmösen mukin. Tästä kelpaa sitten kahvit juua. Laitetaan tohon hetkeksi. Siitä otetaan se suoraan tähän oveen eteen. Erityisen iso kiitos vielä eri hinauksen Pasille ja Pasihan on itse myös autoharrastaja ja osaa arvostaa sitten harrastaja-autoja. Kokemusta on jo 12 vuoden ajalta, mutta iso kiitos ja jos hinaisi tarpeita, niin eri hinaus hoitaa. Nyt olisi auto kotona tallissa. Sitten pitää löytää aikaa ja lähteä laittamaan osia kiinni ja jos mahdollisesti sais sen sitten tänä kesänä autonäyttelyihin. Mä lähden tästä töihin päin takaisin ja erityisen iso kiitos, että jaksoit katsoa videon ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina todennäköisesti seuraava kerran ja näiden autojen parissa nyt rakentelu on tämän vuoden aikana enemmän kuin reilusti. Pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Oot sit mukana meikäläisen videoiden kanssa ja pääsit sitten näkemään, kun tulee ilmoitusta seuraavasta videosta. Ei se oikeastaan kuin morjes.